Joo, okei. Yöllistä tai iltaa. Ja nyt voidaan se taas hengähtää ja vähän laittaa videoteille, että mä jatkan tästä touhuumista, mutta ei ole tullut videoita vähän aikaan kuin tuossa kolmen jälkeen, kun olette ihmetelleet, miksi ei tule video, miksi ei tule video, niin vaan ei tule. Ja sillä siisti, siitä ei sen enempää siitä. Ja mulla on täällä vähän sotkusta, tossa on tuonne paperi pahvi juttu tossa ja se tarkoittaa sitä, että mulla on tää täällä. Tämä on täällä, Guitar Hero. Tarkoittaa, että PS2 on täällä, eli tossahan se on. Joo, mä pelailin tossa ennen 8 Guitar Heroita. Aloittelin pelaamaan tätä legendaarista tätä ja sitten mä aloittelin pelaamaan tai pelailin vielä tätä 80 Rockstar, 80-luku Rockstar. Ja sitten pelailin tätä. Nyt mä kattelin Vinosoun ja ajattelin, että nyt mä voisin pelata vielä hetken. Vielä kun laitoin nappikuulokkeet tähän systeemiin. Tuossa on tuossa lattialla noin nappikuulokkeet tähän kitarahommaan. Että jos hetken lätkyttelisi tota kitarahommaa tässä vielä. Ja tällaista. Ja sitten mä otin tähän. Ne voidaan tähän nyt paljastaa nää, että mä otin tähän itselleen nää ylös nää, mitä mä haluaisin kuunnella vielä jostakin YouTubesta tai muualta, niin tässä on yksi. Hungry Lace Full, eli Duranilta vuodelta 82. Sitten tää toinen on, tää on John Millen, mikä tää oli? Kuut, ei kun tää on toi Harist. So good. Ja sit sekin oli tota vuoden 82. Sitten seuraava, minkä mä ajattelin kuunnella, on löytää toi Kryptonite Day. Doors, 2000. Ja sitten on toi, sit seuraavaksi, mitä mä kuuntelin, on tämä toi Sultan of the, eli Dire Straits. Vuodelta toi, mikä oli yksi hyvä kappale kans, niin mä oon kyllä löytänyt ton Dire Straitsin aikaisemminkin YouTubesta, mutta otin sen nyt tohon listalle, mutta hei, tässä sen kummenta, mä pelailen tossa vielä ja pistän nämä videot jossain vaiheessa, niin video pukkaa kyllä, mutta en tiedä koska. Ei tässä jaksa lähteä tuonne koneelle, kun siinä menee niin aikaa sen verran, että istua koneella, pistää se, ei toimi, pitää odottaa, pitää tehdä sitä, pitää tehdä tätä ja blä, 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 kun se ei ole kullin luikaus, että sä vaan, että koneella nyt menossa eteenpäin nyt, niin se ei tule salaman nopein, siinä kestää minuutteina, voi olla, että menee ainakin 50 minuuttia ennen kuin se on koneella. Sitten siitä, kun se on editointipöydällä, niin siinäkin voi mennä ainakin vartti, kun pitää katsoa tarkasti, pitääkö poistella mitään, pitääkö mitään lisätä, pitääkö tehdä mitään. Siinä voi mennä ainakin vartti, tai voi mennä enemmänkin aikaa. Niin kyllä se ainakin tunti menee ennen kuin se ensin koneelle, editoidaan, katsotaan läpi, niin se ei ole kullin luikaus hommaa, että se on vaan nopeasti, että siinä ei, niin se on pitkä prosessi, se on yleensä tommonen, jos sitä editoidaan, niin se on pitkä prosessi. Ei mun sen, siitä editoimisesta ei läsytä sen enempää, mä rupeen pelaileen ja viettää tätä iltaa mukavasti, että mä nautin lauantaisin, nauttikaa tekin siamauksille ja kyllä niitä videoita tulee, ettei niitä tarvii hirveesti rupeen lässyttää faninumeroja, kysellä ja soitella, että tuleeko video, kyllä video tulee silloin kun tulee, että kannattaa kärsivällisesti odottaa, niin saatte sitten taas tuloksia, niin tällaista. Ei mulla sen kummempaa, että hyvin on ilta mennyt ja kiitos kaikille faninumeroon näin lauantaina soitellen. On hieno, oli kyllä ilo puhua teidän kanssa. Kiitoksia faninumeroon soittaneille, että oli hieno kyllä, on ollut hieno jutella teidän fanien kanssa. Kiitoksia siitä. Eli video pukkaa, kyllä mä kiittelen, kiitoksia vaan soittajille ja mä lätkytän tota kitaraa tossa vielä muutaman biisin verran, kun on intoa vielä päällä ennen kuin into loppuu, niin sen takia mä nyt pistän tän sitten heti teille näytettäväksi, että kyllä se varmaan, jos ei lauantain päivän aikana, jos se tässä kohta kerkiä, tässä on puoli 11 tulee kello,
Mites se tulee se kello? Eikö se on puoli... Hetkinen. Joo, 22.23, puoli 11 tulee jo kohta. Ja, että jos en mä sitä kohta laitan, niin mä laitan sen sitten kohta. Että kyllä se varmaan, jos ei se tämän päivän aikana tuu, niin hyvää lauantain ja sunnuntain aamuyötä sitten kaikille. Niin mä lätkytän kitaraa hetken tossa. Ja kun intoa on vielä lätkyttää, niin kun into loppuu tosta. Kyllä se jossain vaiheessa peliinto loppuu, mutta nyt kun on intoa vielä pelailla. Kun mä en oo pelaillu. Voin sanoa, että en oo pelaillu. Mitähän mä en oo pelaillu? Jos mä 2-3 vuoteen en oo vielä Guitar Heroa pelaillu. Näin suunnin piirtein. Että nyt on intoa niin perkeleesti. Ei oo semmonen, mitä lätkytellään joka päivä. Ja rumpuja, ja Guitar Heroa rumpuja mä en oo koittanut koskaan. Näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän. Ai niin, meinasin unohtaa. Otetaan tähän loppuun vielä tämä meidän kuuluisa aforismit vai mikä ne onkaan, niin otetaan tästä vielä nopeat. Se on siinä, mitä täällä nopeasti sanotaan. Katsotaan säkkiä. Täällä sanotaan näin, että sanojen tarkoitus kannattaa... Ootas nyt, kun valo häikii perkele, kun mä sanon. No otetaan nyt, mä otan sen niin kuin vähän toisinpäin, että mä sanon. Sitten otetaan hankala yhdellä kädellä toimia ja perkeleen nämä hommat. Nyt kun mä saan tän tähän, no niin. Joo. Nyt se menee paremmin. Nyt kun mä näänkin jotain, hetkinen kun mä näkisin jotain, mitä siinä sanottiin. No niin. Vittu kun häikii. No niin. Sanojen tarkoitus kannattaa ajatuksia. Kun ajatukset on ymmärretty, sanat ovat unohtuneet. Mistä löytäisin ihmisen, joka on unohtanut sanat? Hänen kanssaan haluaisin puhua. Sitten seuraava. Hyvä kulkija ei jätä jälkiä. Näihin hyviin sanoihin voidaan lopettaa. Hyvää yötä kaikille!